No ensinnäkin, että me tarvitaan juuri tällaista kasvua, että mitenkään muuten Suomi ei näistä haasteistaan selviä, ellei meillä löydy Pivon kaltaisia kasvuyrityksiä. Et ensinnäkin tätä listautumisen kynnystä pitää madaltaa. Siinä yksi toimi voisi olla se, että First Note-listalla olevien yhtiöiden osinko rinnastetaan yksityisten osakeyhtiöiden osinkoverotukseen. Mutta tämä on aika paljon myöskin tämmöinen niin kuin mentaalinen kysymys ja uskokysymys, että miten uskotaan, että Suomessa kannattaa jatkossakin yrittää. Tämänkaltaiset pitkät historiat ja jatkuva pärjääminen ja kasvu, niin tähän pitää kannustaa sekä verotuksellisin keinoin että myöskin normien byrokratian purkamisen keinoin. Ja myöskin se, että näitä upeita tarinoita tuodaan esille. Et mä uskon, että tämmöisen kasvollisen suomalaisen omistajan ja omistajuuden merkitys jatkossa tulee korostumaan ja se saa yhä suurempaa ymmärrystä sekä poliitikoilta että myöskin kansalaisilta.